No niin, kerron vähän omasta taustastani tähän alkuun. Olen Ossi Martikainen. Tulen Lapinlahdelta Pohjois-Savosta. Se sijaitsee Itä-Suomessa. Minulla on maatila Lapinlahden keskustan lähellä. No, NAT-valiokunnalla on useita vastuualueita, joista merkittävimpiä ovat maatalous ja maaseudun kehittäminen, kalastus, sitten meille kuuluu kansanterveys, matkailuala, joka on hyvinkin tärkeä ala, muun muassa nämä kuuluvat meille, ja tietysti näiden ohella meille sitten tulee tällaisia asioita, jotka liittyvät ympäristöön ja terveyteen laajemminkin, ja sen lisäksi sitten kuluttaja-asiat ovat myöskin siellä, eli hyvin monipuolinen ja isoja EU-budjettikokonaisuuksiakin käsittelevä valiokunta on kyseessä. Puheenjohtajana haluan myös edustaa koko valiokuntaa ja sen painopisteitä silloin, kun keskustellaan komitean johdon ja muiden instituutioiden kanssa. Eli koen, että minun tehtävä on hoitaa tasapuolisesti sitä komitean valiokunnan sisäistä työskentelyä ja sitten edustaa valiokuntaa ulospäin. Minä olen alueellisen energiayhtiön Savon Voiman hallituksessa, ja 20 vuotta sitten me päätimme, että kun meillä on parikymmentä taajamaa, isompia ja pienempiä kaupunkeja ja kuntia, joissa tuotetaan kaukolämpöä ja sähköä, niin aikaisemmin tämä kaukolämpö tuotettiin kokonaan öljyllä vielä 20 vuotta sitten, mutta nykyään öljyä käytetään enää 40% tässä lämmöntuotannossa. Ja lähes kaikkiin näihin voimaloihin, joita on parikymmentä, olemme saaneet Euroopan aluekehitysrahaston tukea. Pohjois-Savon liitto ohjaa niitä energiateknologiaan ja uusiutuvien energiamuotojen kehittämiseen. Totta kai tällä on ollut suuri merkitys, koska ne ovat suuria investointeja, joiden poistoajat ovat pitkiä, ja kun tukiprosentit ovat olleet ihan huomattaviakin, niin se on vauhdittanut siirtymistä tällaiseen hiilivapaaseen talouteen ja puhtaaseen energiaan, kotimaiseen energiaan. Mielestäni meillä asiat ovat aika hyvin. Olemme onnistuneet melko tehokkaan järjestelmän luomaan, jossa tuemme maakunnan eri elinkeinojen avainyritysten menestymistä ohjaamalla investointiavustuksia ja EU:n kehittämisrahoitusta siten, että se tuottaa paljon taloudellista lisäarvoa. Meillä on paljon korkean teknologian teollisuutta, ja siellä on esimerkiksi koulutuksen osalta vielä paljon tehtävissä, ja luulen, että se tulisi olla ehkä seuraavan rahoituskauden sellainen painopiste, että kuinka alueellamme nuori väestö saataisiin paremmin pysymään, ja se ehkä tapahtuisi parhaiten koulutuksen kautta, ja sinne minä panostaisin nyt enemmän seuraavalla ohjelmakaudella.